No niin, Antti-Pekka Kesonen, Piffenia vastaan pääsi reilu 10 peliminuutin jälkeen irti, niin miten nopeasti sait tuosta pelijuonesta kiinni? No se tuli tosi nopeasti siinä, että tuli pikku loukkaantuminen ja tuli aika nopeasti hypättyä kehiin, että eipä siinä sen kummempaa ajatella, aina pitää olla valmis pelaa. Tokapuolella ja alussa sitten onnistut myös maaliteossa tarkka veto alakulmaa ja siitä tärkeä 2-1 johtoasema, niin mitä muistut tuosta maalista? Taisi olla sinulle toinen maali nyt miesten ykkösessä. Joo, siinä sain Arjanilta pallo ja aika hyvin oli tilaa siinä. Ja pääsin vetämään ja tietysti hyvä fiilis, meni maaliin. Päästiin johtoon silloin. No sitten sunnuntaina pelit jatkuu tällä kertaa vähän poikkeuksellisesti täällä kuplassa. Mitä ajatuksia tämä herättää pelaajassa, että ei päästy nyt ulkokentällä pelaamaan? No ihan ekana tietysti on hyvä fiilis, että päästään aloittamaan kausi kotona ja totta kai sitä ideaalitilanteessa tietysti pelattaisiin Uruskissa, mutta on yhtä lailla meidän kotikenttät on paljon treenattu täällä. Ihan hyvä varavaihtoehto. Niin olosuhteet nyt varmaan vähän eroa tuosta ulkokentästä, mutta kuitenkin valmiina ollaan sitten taistelemaan. Joo, ihan ehdottomasti. No kerro vielä loppuun, että millainen MP tullaan sunnuntaina täällä kuplassa näkemään? No varmasti aktiivinen ja omaa pelitapaa luottava ja sillä asenteella, että pisteet jää tänne. Hyvät tsemppiä peli. Juha Pasojen vappuna onnistunut reissu Paraisiin ja sieltä 3 pisteen kerran Mikkeliin. Mitä miettii tuosta pelistä jäi? Joo, me jatkettiin sitä pallollista tekemistä, niin mikä oli Kokkolassakin hyvää ja se jatkui Paraisilla ja noissa Kapin peleissäkin on ollut sama hyvä meininki niin kuin hyökkäyssuunta, että sen kautta me saatiin ne 3 pinnaa Paraisilta, mutta sitten puolustussuuntaan pieniä juttuja vielä, mitä pitää vähän hioa, niin ei joka pelissä tule sitä paria maalia. Ottelun alkuhetkellä Joona Hiltunen jouduttiin ottaa vaihtoa loukkaantumisen takia. Onko kyseessä miten vakava loukki? No en mä oikein ihan tarkalleen tiedä, mutta viikko kerrallaan mennään ja ainakin tän ja ensi viikon se on pois. Miten tärkeä palanne tuosta keskikentältä nyt puuttuu? Niin, on se semmoinen puuttuva palanne. Hyökkäyssuuntaan ja hyökkäys erikoistilanteissa varsinkin, niin Joonalla on hyvä jalka ja sitä kautta niin semmoinen takuuvarma tarjoilu niin on niin kuin Joona osalta pois tuosta meidän tekemisestä, mutta että on meillä hyviä pelaajia siihen niin kuin täyttää se puuttuva pala. No SJK Akatemia saapuu sunnuntaina tänne vieraaksi. Siellä ainakin yksi tuttu kasvu vastassa, mutta miten muuten, millaista ottelua voidaan odottaa? No kyllä sitä tiukka peli tulee, että nämä kaikki pelit on aika tiukkoja. Mä uskon, että siinä tulee aika vauhikas peli, että molemmat joukkueet pyrkii menemään niin kuin lujaa eteenpäin ja katsotaan. Toivottavasti nyt ei tule ihan semmoinen maalintekokisa, mutta ei se haittaa, jos me voitetaan. Hyvä, kiitos. Ei muuta kysyttävää tällä kertaa. Tsemppiä peli. Kiitos.